Morjesta. Tänään ollaankin vuorostamme Jarin auton kimpussa. Ja jos tosiaan ette ole katsonut autosta esittelyvideota, niin siitä löytyy tuosta kesältä pieni ruisinkipätkä. Niin Käytiin, mikä tää on? Neitsytajolla. Niin, Neitsytajolla. Malmikruisingilla. Että ette ole sitä katsonut, mutta tänään meillä on tosiaan vaihteistohommia, että ette pääse tylsistymään, niin niitä on nyt luvassa. Niin mikä siellä on vielä? No siis ei pakkia meinaa kytkeä lämpöisenä ja noin. Sitten turbiinin Stefan rupesi vuotamaan öljyä ja siis jotain outoa siinä on, kun se vuotaa sitä ihan solkenaan, että tulee siis lätäkkö alle, niin selvitellään vähän, että mitä siinä on, että onko vetolevy hajonnut vai onko turbiini hela vai mitä ihmettä. Mä veikkaan sitä turbiinin helaa, mutta katsotaan. Tämähän on, mikä sitä on, 480? Juu, 480. Joo. Niin, katsotaan mitä se on syönyt. Muuten sulla? No on mä vähän sitä vahvistellut, että siinä on dual feedit ja kaikennäköistä pientä modattu, mutta siis käytännössä joo, vakio. Joo. Mitäs sä oot ehtinyt? Sä ehdit jotain vähän aikaa. No mä vähän pikkasen kerkisin aloittelemaan, öljyt laski jo ulos ja vähän jo jotain irrottelin siitä, niin liittimiä ja niin ollaan pois. tosiaan Jaren kotihallissa, tää on sulla hiljattain valmistunut ja täällä on nosturit ja kaikki, niin ihan mukava. Tää on ihan luksusta vitsi, ei tarvitse konttailla eikä niitä on aika paljon Jarin kanssakin tehty lattiapokana. Ei sit enää jaksa näin vanhana. Niin vanhana ei, tulee mukavuuden halu, sekin ei tarvii halli. Se on. Tue Cruising Nightin toimintaa ostamalla kannatustuotteet verkkokaupastamme. Yhteistyössä myös V8 Only. Power to the people. Teikäläinenhän tosiaan näitä laitteita ropailee ihan siis ei näitä vanhoja paskakasoja vaan, mutta Yleisesti paskakasoja niin työkseskin. No joo, sen takia se on vähän ehkä toi kynnys tohon just lattialla möyrimiseen sun muuhun, niin on ehkä kasvanut vähän sillä lailla, että Niin, töissä kun tekee nosturilla, niin joo, pitäisi kotona kotiin tulla tekemään lattiahommia. Joo, se ei enää ihan siitä niinku nappua. Enää muutenkin välillä olla motivaation etsimistä näiden tekemiseen. Niin Sehän se. Se on sit joo vielä, jos pitäisi kylmän lattialla tuolla noin pötkötellä ja rassailla. Niin. Sähän oot tosiaan ollut noista erikoistunut nyt noihin jollain tasolla sähköautoihin. Mä oon nähnyt sut telkkarissakin puhumassa. No joo, mä oon ollut niistä telkkarissa puhumassa sun muuta, että niitä mä aika paljon töissä päivisin teen, että ne on vähän silleen pikkasen erilaisia kuin nää vehkeet. Haluatko lyhyesti jutella mun kanssa asiasta? Että No, totta kai. Mulla ei ole sähköautoista kokemus on niinku täysin nolla. No kysytään tämmöinen retoriin kysymys, että jos nyt sulla olisi mahdollisuus niinku ostaa sähköauto, siis ei viimeisillä rahoilla, mutta että se olisi niinku mahdollista ostaa jotenkin järkevästi, niin ostasitko? No, siis vaan ihan niinku sähköauto, niin siis sen takia, että haluaisit olla ekologinen ja mä vastaan tälleen, mä en ole ikinä eläessäni käyttänyt autoa edes autokorjaamolla. Niin mä veikkaan, että mä en uskaltaisi, ellei mun sitten oikeasti olisi niinku varaa käyttää se korjattavana. Niin. Mites pystyykö niitä edes itse? No ei käytännössä. No siis pystyyhän ne nyt. YouTubehan on täynnä videoita, kun ihmiset tekee kaiken näköistä, että siis pystyy mutta et siis suosittele kellekään. Niin, että jos sulla ei ole mitään testereitä ja jos et tiedä mitä teet, niin sit siinä on kyllä voi käydä aika ikävästi. Niin, tämän mun sukupolven edustajan lähtee sähköautojunaan niin kuin autoharrastajan näkökulmasta tai T7-mekaanikon näkökulmasta, niin tuntuu aika pelottavalta ajatukselta. No joo, siis kyllähän niitä ihmiset tuolla maailmalla varsinkin niin paljon niinku tyyliin rassailee. Jopa harrastaa ehkä. Juu, kyllä. Ja siis sehän on niinku, mun mielestä sähköautoilu on ehkä tällä erää vieläkin sellaista, vaatii niinku vähän harrastemieltä. Niin, että se ei ehkä ole ihan semmoinen niinku, jos sulla vaan kiinnostaa pelkästään se, että
minkä värinen se auto on. Niin. Se ehkä vielä on vähän sillain niinku iso kynnys siinä. Sen. Niin. Onhan ne siis niinku hienoja siis tekniikaltaan ja hienoja juttuja niissä ja kaikkea, mutta kaikessa just niinku sen akun lataamisessa ja kaikessa, kun sä vähän oot perehtynyt siihen, niin kyllähän se niinku, sä säästät sitä autoa aika paljon niinku. Että et ne akut ei mene niin äkkiä ikäänny ja niin poispäin, että kyllähän siinä on paljon kaikkea niin, sellaista. Sen mäkin niistä ymmärrän, että se auton hinta käytännössä on se akkupaketti hinta. No kyllä, näinhän se menee. Se on semmoisessa niinku aika ratkaiseva rooli sit kun se auto ainakin sitten kun se auto vanhenee. Niin, siinä kohtaa. Ja paljonhan tossa noin. No mites tälleen mullakin autot aika vanhoja tai hyvin vanhoja, niin näkeekö noin vanhoja päiviä noin sähköautot? Mitä sä uskot, että tulee näkee vanhoja päiviä? Ei tuu. Mun näkemys on se, että ei tuu. Että niitä ei enää, sanotaan 10 vuoden jälkeen. No 10 vuoden jälkeen ehkä vielä, mutta sanotaan niinku, että tyyliin niinku tämmöiset autot, museoautot, niin ei ne ikinä tule näkemään museoikää. Niin. Ei ne vaan niinku, ne ei ole tehty semmoisen samanlaisen mentaliteetillä kuin nää tehtiin aikoinaan. No eikö ylipäätänsä nykyautot joka tapauksessa, niin ei ne ole enää tehty samalla lailla. Että ei niistä vaan ole mitään jäljellä enää niin 40 vuoden päästä. No on niinku kahdet vaimentajat tai toiset on nämä Glassbackit. No joo, nämä oli semmoista, mitä nyt sattui tuosta löytyy tuosta autotallin kulmalta. Et en mä tiedä, että nyt oli tarkoitus, että mä vähän muuttaisin. Tekisin tän nyt semmoisen vähän järkevämmäksi tän putkista. Joo, aika kova äänethän siinä oli. Niin, ja sitten tää on vähän niinku, vähän typerästi nää vähän meinaa kolistaa tonne pohjaan. Kun tää on kumminkin sen verran matala tosta taka-akselin kohdalta, niin joku iskari tai tuo taka-akseli meinaa aina välillä ottaa tohon putkeen kiinni. Mutta se olisi nyt tän talven aikana tarvitsisi niillekin jotain tehdä. Se oli vähän silloin viime keväänä kauhean kiireesti päästä vaan ajamaan tällä, niin se oli vähän sen takia nopeasti ja äkkiä kasaa. Juu. Ja sit sä voit aina hieroa sit loputtomasti, että jos joskus täytyy vaan todeta, että nyt se on hyvä. Niin, ja sit oli taas kiva, niin kun pääsi viime kesänä jo vähän ajamaan ja vähän säätämään sitä moottorinohjausta ja kaikkea, että nyt sit voidaan taas niitä, mitä näki, että ei toimi, niin niitä on nyt sit aika korjailla. No mä vielä palaan heinoin sähköautohommiin sen verran, että olisiko mahdollista tehdä tämmönen 55, olis tää 55? Joo. Tehdä 55 sevy sähköautokonversiin? Ois se mahdollista. Ja siis en mä tiedä, jos nyt oikeasti se menee siihen, että polttomoottorit. Polttomoottorit, että oikeasti bensan jakelu loppuu joskus, vaikka tyyliin nyt tässä näin niin kuin lähitulevaisuudessa. Uskotko se siihen? En mä usko. Nehän on vetänyt pakkia siinä. Niin, aika monen autovalmistaja. Niin, Euroopassa koko aika, että ei se nyt ehkä ihan 3-5 vuonna niin kuin toteudu se, että ei saisi valmistaa muuta kuin tai noita sähkörenkkeitä, mutta jos se menisi, niin kyllä mä ehkä sitten harkittisin. Niin. Ja ei se siis, onhan se mun sähkömotti niinku käyttöautona hieno ajaa, että eihän se siitä mihinkään pääse. Mutta kyllä sit puuttuu se fiilis. Niin. No se vaan eri asia, että jos meikäisessä auto tulee kaiuttimesta. On. Eihän siis niinku, kyllä tästä niinku hukkuu se niinku homman idea kokonaan. Meillä on nyt kardaani irti, sitten meillä on noin muut pultit paitsi ne 2 ylintä. Niin, tuolla on lauharin letkut Vex. No oikeastaan. Olet se nopeusmittari vai ei tässä ole. Eikö tässä ei ole? Meillä on sähköinen. Joo. Ei meillä oikeastaan varmaan mitään muut puuttuisi kuin öljytikku pois, sitten tuo palkki tosta ja ylhäällä ne 2 pulttia. Pitäisikö ne ylhäältä ottaa ne 2 ja turbiinin pultit täytyy. Niin turbiinin. Pitäisikö ne ottaa ne ylhäältä ne 2 pulttia tässä vaiheessa? Joo, otetaan vaan. Joudutaan siirtää vähän kameraa ja laskee autoa. No takapekit ei ole muuttunut yhtään mukavemman näköiseksi vielä. Sulla on aika edessä tää moottori, tonne jää ihan kivasti tilaa tonne tulipelliin.
Juu, se oli vähän tossa niinku ideana silloin. Juu. Tai itse asiassa siinä oli vähän se ongelmana myös, että noin. Tarvii saada tilaa tolle niinku imusarjalle ja... Kato, mä sain täältä jo se ylimmänä. Niin, imusarjalle. Niin ja sit niinku silleen mä halusin, että kannet pystyy ottaan tässä paikallaan. Kun tässä toi tulipelti on tommonen niinku... tekee tommosen loven, niin sit, et jos tarvii, niin pystyy ottaa kannet veksi tässä. Ettei tarvii sit... Onko se tulipeltiin muokattu tosta? No mä oon muokannut sit tuolta alhaalta. Joo. Mutta ei sit tosta kohtaa, tosta niin, ylhäältä. Niin, toi 480 on tosi iso. Niin on, juu. Ja sitten kato pikkulohkos, kun tässä on virranjakaja. Niin, totta. Niin sen takia täällä on niinku tommoinen... Se on aika lähellä tot tulipeltiin se niinku alkujaankin vanhan liiton pikkulohkossa. Niin, no joo, ei siinä hirveästi tilaa. Mitäs menet talvella vielä tehdä tälle? Me eletään nyt tosiaan tammikuun puolta väliä. No siis... talven aikana vielä tehdä tälle. Joo, no sit tuot sisustaa tarvitsisi. Tuo takapenkki tarvitsisi nyt ottaa. Joo, mä en aio matkustaa enää takapenkki. Mä istu edessä ainakin ensi kerran vähintään, jos ei saa penkkejä kunnolla. Mitä, eikö se viime kesänä ollut hyvä istuma? Se oli semmoinen tuuletettu malli. Joo, mutta sisusta olisi tarkoitus. Tässä näin nyt vähän parannellaan. Nyt varmaan sit ihan priimaksaa ensi kesäksi, mutta nyt ainakin penkit sinne ja vähän jos saisi jotain kattoverhoilua ja lattiamatto. Mulla on itse... Kyllä ne lisää sitä matkustusmukavuutta. Ja sitten olisi vähän hiljaisempi. Niin. Se on niin pirun kova ääninen nyt. No vähän toi turbiini silleen, että ehkä saisi ihan snadisti olla lisää stallia siinä, että katsotaan jos tää nyt rahat riittäisi, niin tässä talven aikana lähettäisiin se Haaksille ja mä jo itse asiassa tiedustelin sille, niin se sanoi, että sit pystyisi vähän kyllä muokkaamaan pikkasen. Okei. Sitten stallia siinä. Niin, no katsotaan mitä sille turbiinille on käynyt. Niin, se. Mulla on itse asiassa toinen kyllä tossa. Joo. Että jos toi on oikein huono, niin en tosiaan tiedä mitä sille. Se oli ihan tossa syksyn vikoilla ajoilla. Niin, mä muistan, että silloin se pelasi vielä, kun me oltiin siellä Malmilla, niin se pelasi hienosti. Joo, ei siinä mitään. Me oltiin tuossa Poetsunkaan vähän käytiin tuossa pikkasen vedättelemässä, niin jotain sille tapahtui siinä, kun sitten Se on jännä, että aina silloin kun vedättelee, niin jotain tapahtui. Se on jännä, joo. Silloin vähän käytiin... Impalastakin hävisi 2 vaihetta, kun oli viimeksi sille kävi vedättelemään. Joo, me käytiin vähän venttiilin nousua testaamassa, niin sitten sen jälkeen se seisoi seuraavan yön tässä tallissa ja sitten aamulla katsoin, tai itse lähdin töihin ja peruutin auton Vekstässä ja katsoin, että mitä ihmettä, kun oli semmoinen siis niinku metri kertaa metri öljyläntti tuossa auton alla, että mitäköhän nyt on tapahtunut. Ja siis kaikki kyllä toimii ja se kulki ihan hyvin, mutta se kyllä oikeasti vuotaa niinku öljyä, ei silleen vähäsen, vaan niinku oikeasti aika reilusti. Jotain outoa siellä on tapahtunut. Kaikki on tehty tälleen vähän niinku ihan itse tänne, niin tehdään siis tällainen. toi terminaalikin olisi kiva, jos se olisi tuon toisella puolella. No ois joo. Ja toi terminaalikin oli vähän semmoinen, siihen täytyisi tehdä joku vähän fiksumpi suoja päälle. Tää on nyt tämmönen, että nää kaikki on vaan tässä näin löntissä. Juu. Tässä toi voisi niin saada vähän lisää. No se vähän se nousi heti. Noin. Täällä oli vähän vanhaa kittoa noin. Mitä on nyt mun mielestä ei näitä yhtään. No ei. Miltä se tuoksuu? Mummun marja. Ei tää tuoksu yhtään palaneella. No ihan hyvä. Laitetaan takaisin. Niin, tää oli kyllä niin soraa täystä kippo jo, että ei viitti ehkä samoin. Joo, eikä se ATF ihan niin kallista ole. No ei jo. Tässä tulee varmaan se eteen, että toi ei mahdu suorana tuleen tosta noitten putkien ohi. Me yritetään varmaan vähän kääntää sit. Niin, se on aika... Tai ei mahdu alas tulla. Niin, että käännetään se, kun vedetään pois.
ja sitten vähän käännetään sitten alas. Niin se voisi silleen mahtua. Itse asiassa pitäisikö muuten nyt ottaa nuo turbiinin pultit? Varmaan. Kyllähän tääkin projekti oli vähän sillä lailla, että ekaksi piti rakentaa talli, missä pääsee rakentamaan sitten autoa. Niin, kyllähän se eikä ensiksi aloittelit sitä tuolla. Niin. Talo ja talli, mutta siis niin, no siis siellä. Mutta täällähän se vasta alkoi sitten kunnolla etenemään sulla. Juu, se on lapsiarjessa kyllä. Juu, sama tälleen kotona tekemiin on niinku aika ehdoton juttu. Sama, munkin on pakko kyllä se oma talli saada just ja samoista syistä. Juu. Vaikka monta vuotta touhuttiin. Juu. Miekkiössäkin. Joo, mutta se oli sitä villiä poikamiesaikaa. Se oli sitä. Tai ei välttämättä poikamiesaikaa, mutta ei ollut lapsia ja niin. velvoitteita. Tuliko tää sulle pakettina tää moottori ja vaihteista? Joo. Tai nehän oli siis niinku V8 Onnilta, että nehän oli niinku jotain vikaa niissä ja niistä sit lähdettiin rakentamaan, että ne on niinku hyvät aihiot. Juu. Eikä sen puolella oli kyllä hyvät aihiot, siitä ei kyllä pääse mihinkään. Joo, jos vaan tarvitte LS-moottoreita, vaihteistoja tai molempia tai osia näihin, niin ottakaa ihmeessä V8 Onliin. Niin no, Akselille vaan viestiä. Aksel on huipputyyppiä. Juu, ja siis niinku harrastajaystävällistä palvelua. Niinku joo, se näkee vaivaa sen. Ja siinä on niinku enemmänkin se harrastajien palveleminen eikä niinkään se bisneksen teko, että se on siinä se hieno homma. Täytyisi mennä käymään siellä joku kerta taas ja käydä katsoa, onko Akselin niin Porsche edistynyt. Juu. Voitaisiin tehdä joku ryhmä. Ryhmärynnäkkö siinä. Niin, se on. No tällähän me lähdetään testaamaan. No, saadaan salkku. Lähdetään hakemaan tuohon pick-upiin vähän osia. Niin no. Mitä mieltä sä oot, että mikä vuosiluku on niinku semmoinen nykyautoissa tai autoissa ylipäätänsä, että niinku, se nyt että totta kai riippuu merkistä ja valmistajasta ja mistä vaan, mutta minkä sä itse olisit valmis hankkimaan? No siis mä oon aina sanonut, että jos haluaisi oikein halvalla ajaa autoilla, niin jostain kun löytäisi 90-luvun Corolla, mikä on siisti, niin siis ne on oikeasti semmosia ikiliikkoja, että aina ne ruostuu. Niin. Mutta kyllähän nyt sitä uudempiakin vielä roppailee ja rassailee. Joo, rassailee. Eikä se, ainahan se mutta sitten kun alkaa tulla kanväylää ja muuta, niin... Niin, no sitä on siinä 2000-luvun alussa jo. Mutta eihän nekään ole siis... Nekin on ihmisen tekemiä vielä, mutta... Mutta kyllä se koko ajan mitä uudemmaksi se menee, niin sitä on kaikki muut. Sehän siinä on. Ja sitten on just se, että kun ilman testereitä et pysty mitään... Jos vaihdat jonkun ohjeenlaitteen, niin aina sä tarvitset sen testerin, millä sä ohjelmoit. Ja se on vähän siihen mennyt, että et sä voi mitään tehdä, jos sulla ei ole mitään testeriä. Onko se totta, että pelkkä polttimon vaihto saattaa joissain automerkeissä vaatia sitä? Joo. Ei saata. Jostain ei esimerkiksi syty, se ei korinohjaan laita, siellä on vikakoodi sit polttimossa, niin se ei edes yritä sytyttää sitä ennen kuin nollaa vikakoodi. Mutta siis ne on aika harvoja, mutta siis on niitä semmosiakin. Onko sulla jotain esimerkkiä? No esimerkiksi Audi, jotkut tietyt Audit on sellaisia. Joo. Että ne vaatii kyllä. Mutta onko sulla turbiinin pultit nyt auki? Mielestäni. Jaa, pitäisikö mennä? Jos mä en ihan väärin laske. Pumppaa tää ylös ja... Mites toi takapalkki sulla? Se lähtee siitä se on vaan yhdellä pultilla toi. Joo, mutta se täytyy ottaa tuolta reunoista irti. Aha. Kun sit ei saa tosta noin. Vaikka saatat sen mutterin pois, niin se muhut tulee. Tää on ihan oma valmiste sun. Se on ihan, niin kuin tää koko vehje. Ite tehty. Tää on ihan ite tehty ja tässä pellepellot on oikein ollut asialla aika monessa kohtaa.
Mut sen takia tätä on ehkä näin helppo tähän rassatakin, kun tietää tasan tarkkaan, kun itse tehnyt. Niin, juu, sunta jokaisen. Täällä on pitkiä öitä vietetty. Niin mä muistan, että sä painoit välillä. Joo, se on mulla aina vähän sellaiset, kun mä ryhdyn jotain tekemään, niin se on sit niinku kans tehtävää. Juu. Mitäs tulla näin? Niin pultiin. Joo. No niin se pääsee kato tippumaan. Ai niin, se on tossa. Siellä ei ole molemmilla puolilla. Ei oo. No. No. Eli siinä nyt käy silleen, että teillä on Jarin tällaiset kannakkeet. Ja jos ne olisi tällä toisella puolella, eli niin auton etupuolella, niin sitten me päästäisiin liuuttaa palkkia taaksepäin sen verran. Että... Mutta eihän tollaista nyt voi ottaa. No ei tällä ihan kaikkea pystynyt ajattelemaan taas. Se on sitten Evo 2-versiossa. Noin. Ja näinhän se lähti. Taas säästettiin arvokas minuutti. Nyt se räikkii, tai lenkkii. Noin. Se muuten itse asiassa tulee uusi. Niin mä meinasin sanoa, että tässä sulla on vähän Joo. pientä kulumaa. Ei nyt pahasti, kyllähän tää nyt vielä menisi. On siinä pieni repeämä ehkä. On joo, se on niin löysä, että se heiluu toi Joo. takapää tossa aika vallattomana. Jos tää nyt mahtuisi tosta tulee. Easy mahtuu. Mikä on neuvoksi? Pitääkö meidän tiputtaa putket tästä? Niin ei sekään kauhean kivaa kyllä. No ei se kiva oo, kyllä. Mutta onko meillä vaihtoehto? Ei meillä taida olla. Ei periaatteessa tarvitse saada, kun sit sais vähän sen tosta. Otetaan rälläkään poikki. Ei saa, mutta hyvä. Anna putkia vähän sen. Tää nyt ei oo iso homma tästä. Jos se riittäis vaan, ne ottais nää etukannakkeet. Vitsi, se menee melkein tuolta yli. Niin, no kun sitä mä just yritin tällä puolella, mutta se ei mahu ihan. Mahtuuko sillä? Ei se ihan mahu. Tää puoli ei ainakaan mahu, se on just sen verran. Just sen verran, että se ei. Mitä sitten kätäs? Ei se tuo auttaa mitään. Oikein Tetriksen pelaamista. Tiputetaan putkia vähän. Joo, otetaan tosta vaan noin henkarikannakkeet alasiksi. Nythän se riittää. Se riittää, nyt se mahtuu nyt tulla. Kato, tää oli Ei ihan... tarvinnut ottaa kuin yksi kannake. Joo. Yes. Nyt se on tolleen todella nalkissa siellä. Ei haittaa mitään. Jos se mahtuu vaan tosta ohitte, niin se riittää meille. Kyllä se varmaan mahtuu. Mutta täytyis pikkasen, jos muuttais näitä putkia, että kääntäis niitä vähän tonne ylöspäin. Tästä tulee tatu ihan sikapitkä video, sä joudut leikkaamaan huolella. Se ei ole meidän ongelma, se on sun ongelma. Varsinkin se itse ei edes paikalla. Niin, niin. Joo, kato pikkusen ylöspäin, se on sun tohon lambdaan. Noniin. Noniin. Tää lambda on väistetty. Mites se toinen kiapotetaan? Se on joo, nyt vaan tää. Nyt ei päästä enempää. Nyt täytyy ottaa alaspäin. Joo. Se on just tarkasti. Se on kyllä tarkka. Ihan kuin joku olisi niinku suunnitellut tän oikein. Oikein niinku insinööri. Tää on niin pirun hätänen tää. Se on aina kun se vähän aikaa seisoo, toi ensimmäinen polkaisu, niin sit se tulee aina ryminä lautas. Joo. Vedetäänkö se tuohon sivuun ja vähän ihmetellään sinne? Joo. Nostetaanko... Nostetaan vaikka tonne se, niin saadaan vähän valoa. Joo. Otan tuohon valmiiksi kuvaamaan, kun mä tipautan. Tää mennään iso paskiainen tää. Jostain tähän se. Toi on painava vei. Se on. Tää on järeä laatikko kyllä tää. Tää on. 80. Siis nää käyttää näitä jossain pienissä kuorma-autoissakin. Juu. Tää on kyllä silleen. Tämähän on siis vastaava kuin Tatun Caminon 400, mutta tässä on vaan niinku 1 pykälä lisää. Tässä Musta tuntuu, että tää painaa vitusti enemmän. No painaisi jo jonkun verran enemmän, mutta siis kaikki osatkin, niinku, tai siis ei kaikki, mutta aika paljon osia käy keskenään ristiin. Joo. Ja tää on niinku
periaatteessa 400 sen niinku ja 60 verrattuna tää on tosi paljon järeempi. Juu. Nyt meillä on täällä marjamehua tulee kiisseliä. Täällä meillä on öljykatastrof. Ei se ikinä tule ihan tyhjäksi. No ei se tuu. Ei se tuu, joo. Hirveän kokoinen tää turbiini. Se on kyllä iso, joo. Se olisi kyllä kova, kun olisi joku noin. Vähän rasempi turbiini. Niin. Vähän pikkusempi. Pysyisikö se tossa? Pitäisikö mun nostaa toi häntäkin vähän ylemmän, niin se ei voitaisi ihan niin paljon tätä öljyä. Katsotaas, mikäs tästä irti, mitäs tää on syönyt. Sitä haluu tulla. Vähän jos pidät siitä laatikosta kiinni, ettei se oikeasti kaatuu sit sinne. Tiedätkö mitä? Ei oikein hyvälle vaikuta. Vähän niin kuin juntturassa. Jep. Rupeaa pikkuhiljaa vähän vaikuttaa siltä, että se hela voi olla vähän huonossa kunnossa. Nyt se nitkahti, kun nyt tippuu. Saat se otettua se hallintaan. Niin joo. Sieltä tulee ainakin öljyä. Ei tää nyt paha tää kaula ainakaan. Vittu tääkin painaa yhden kivitalon verran. No tää on vähän vittu jotain metallia. Skeidain pohasti, mutta vähän se jotain alkavaa. Vähän jotain värjäämää on. Sille idealle, että kun ei niillä ole ajettu niillä öljyillä kuin 200 kilsaa. Juu. Onko tää jotain oikein silppui? Aika vähän semmoinen. Hyvästä vaihelaatikkoremontista aina jää vähän ylimääräisiä. Niin jää. Se on totta. Kaikista remontista kuuluu vähän jäädä osia yli. Tavallaan se yli pois. Montako jousta sieltä lentää nyt, kun me otetaan se irti? Tästä ei pitäisi lähteä mun mielestä yhtään jousta. Joku on kiinni. Tää vaihteistojen maailma on mulle, vaihteistojen sielunelämä on mulle vähän semmoista tuntematonta aluetta. Niin mullekin. Ei vaska. Mitä enemmän tietää, niin sitä enemmän tietää, että ei tiedä mistään mitään. Eikö näin mene? Aika monessa asiassa elämässä se menee just näin. Tuo noin nätisti siihen yli. No. Katsotaan sitten, jos sen saisi sen tiivisteen teoriassa ehjänä sieltä, niin. Se nousee siitä ylös. Kato, toi on vähän kiinni. Nyt taas lähtee. Joku puntti on. Toikin on. Toi oli kiinni. Siellä nurkassa. Katsotaan, on kuinka aina aukaisevia nämä on kaikki. Mutta. No niin. Ja sieltä löytyy sitten Sieltä löytyy sitten labyrintti. Juu.
Saako laskettua tonkin varovasti siihen öljypohjaan? Mikä sieltä sojottu? Siellä on se akkumulaattori. Sitten mä vaihoin tähän, kun näissä on tyyppivikana sillä, että on rautaiset nuo kuulat, niin ne kuulat hakkaa ton pesän tosta noin paskaksi. Niin näihin saa tämmösiä muovisia kuulia. Eikö ne ole noita Airsoft-kuulia? No ne on vähän ehkä snadisti vähän isompia, mutta siis ihan tommosia samannäköisiä. Tääkin oli taas 2 meidän homma. Vanha kuulan työntäjä. Joo. Mihin se oli täällä? Jos... Niin no. Tää on maailman syvin. se on kuin Grand Canyoni. Pohjaton kraateri. Miksi se oli just se, mikä tyyppi? Totta. Miksi se ei ole mikään muu noista? Imastaa se tyhjäksi. Pillilläkö se imaa? Joo. Sulla ei varmaan varakuulia. No mulla itse asiassa on varakuulia. Mutta ylimääräinen kuula pyörimässä täällä. Joo, se ei ole. Tuolla se on pohjalla. Se on tuolta, kato tuolla. Joo, munkin. Näytäs valoa vähän. Minähän näytän. On ottais heti kato avustavana. Jos sieltä se kuula tulee. Nyt ei vaan tiputeta sitä tuonne viereiseen kanjoniin. Ai vitsi, nyt olisi pitänyt olla kamera. Tässä näin menikään se meidän mestari suoraan. Eiköhän se hukkaan tää. Jos ei siitä saa somekontenttia, niin sitä ei tapahtu. Niin. Jep. Tossa näkyy hyvin. Toi on ihan hakkaantunut toi. No vitsi. Niin kuin näkyy, mutta näet toi ei ole enää kauhean pyöreä toi reikä tossa. Vaan se on ihan hakkaantunut tollaseksi. Toi ei vielä kauhean paha, mutta sit jos siinä antaisi olla sen metallikuulan, niin se hakkaantuisi vielä enemmän. Tuossa on oikein tommoset pyrsteet tullut. Juu, niin. Se on niin Niin toi on suunnitteluvirhe. Niin, toi on näissä kanssa semmoinen yksi tyyppivika. Et ne hakkaantuu siitä. Sitten ne rupeaa vuotamaan noin. Tietenkin ne kuulat tosta pesässä. Tässä on niinku low gear ja reverse, eli noin niinku pikkuvaihteitten ja sitten on pakin toi mäntä, mikä painaa noin sitä pantaa, takapantaa, mikä tässä on kulahtanut. Oho, nythän meillä tulee oikeasti ja taas tulee öljy sellaiseen paikkaan, missä meillä ei ole. Tuossa on noita rättejä. Se takapanta on kulahtanut. Eli voisiko siellä olla syy siihen, että meidän pakki ei toimi? Joo. Siinä itse asiassa mähän tein tähän semmoisen väliaikaisen korjauksen. Mä näytän täältä, kun mä saan tän purettua irti. Tästä pultti tosta mukaan. Blup. Noin. Siellä on ja lisää öljyä. Öljyä, lisää öljyä. Täällä on niin paljon öljyä, että amerikkalaiset tulee kohta tuosta Niin, no, Trumpi hyökkää tänne näin. Näin. Ja meillä on täällä näin. Itse asiassa totta ei muuten olisi tarvinnut purkaa noin, mutta ei se mitään. Nyt me purettiin se näin. Tässä nyt on sellainen juttu, kun tämä on niinku toi mäntä, tuossa noin painuu öljynpaineen alaspäin ja se painaa tätä tankoa. Tämä tanko on niinku pantaa vasten ja tämä kiristää sit pantaa. Niin kun se panta on niin kulahtanut, niin mä hitsasin pikkasen tähän tappiin lisää pituutta. Niin nyt se pakki rupesi toimimaan. Ja mä pystyin ajaa loppukesän vielä sillä, että se jotenkin toimi. Siinä olisi ehkä pitänyt vielä ihana hitsata lisää. Mä vähän olin silleen arkana senkaan, mutta se pakki kumminkin rupesi toimimaan, kun se hukkui kokonaan. Joo. Silloin joskus. Eli se ei vaan jaksanut enää painaa. Se ei jaksanut painaa. Se panta on niin kulahtanut, että tässä ei vaan riittänyt enää liikematka. Niin nyt kun mä hitsasin vähän lisää, niin nyt se kumminkin jotenkin toimi. Mutta ei se nytkään vielä hyvä ole, että se on semmoinen tosi laiska vetämään. Eli hitsaat se nyt taas lisää kamaa? No ei, kun nyt mä puran ja vaihan sen takapannan. Selvä. Niin se on niinku tässä nyt se agenda.
Se varmaan voisi mennä, jos siitä saisi vielä vähän lisää tähän näin. Mutta sitten se on taas, onko se taas sitten syksyllä? Niin, en tiedä kuinka pitkäikäinen se olisi sitten. Niin nyt yritetään tehdä kunnolla. Tähän pitäisi olla semmoinen hieno ulosvetäjä. Niin, mä muistan, että kaikki. Mutta eihän meillä semmoiseita ole. Ei meillä ole sellaisia. Nyt öljyä tulee kyllä jonkun verran täällä. Oil katastrofi. Joo, se taas lähestyy meitä uhkaavasti. Tulee joka tapauksessa uusi tuo tiivistettiin. Siitä tarvittaisiin näin säällä. Noin. Noin. Tehdään sillä, että kasataan nää tonne pöydälle sille järjestyksessä. Se voi olla ihan ok idea. On paljon mukavampi sit kasaa, kun voi siitä suoraan heittää järjestyksessä. Nythän me päästään tutkasemaan. Kato, miltä täällä näyttää. Öljypumpun tiivistymä kertakäyttöön. Juu, niin. On, mä sotkin tätä öljyllä. Tämä on paskasella työhanskoilla. On toi hela kyllä tosta kulahtanut. Ei se nyt siis ole mikään paha katastrofi, mutta on. Katsot tätä kaulaa. Juu, kato tää, mikä on ton niinku sisääntuloakselin. Kato, toikin on kyllä... Onko se pronssia? Joo, joku mikä se on. Messinki pronssi. On siinä syöpymää. On siinä. Juu. Se tässä kamerassa se ei kauhean hyvin näy, mutta siinä on aika syviä jurmuja. Ja ihan selkeästi tolla, että se on niinku... Kyllä tuolla täkkiin öljyt tulee ulos. Niin, no siis toihan nyt on ton sisämenoakselin niinku heloja, mutta täällä toisella puolella on sitten toi meidän turbiini. Aivan niin joo. Mutta siis ei toikaan kauhean hyvän näköinen ole. Kiva taas näy hölpätekä tänne. Bloberi blob. Miltäs tää kato? Onhan täällä jotain metallimujuakin. Mitäs tää on? Täällähän on jotain, kato ryönää. Meillä on nyt täällä jotain metallisilppua täällä. Tuossa. Tää meidän action-kamera ei oikein halua tarkentaa, mutta... Laitapakin. Se on joku terävä piikki. Se on terävä piikki. Lähtikö se äsken tuosta Stefasta? En tiedä. Ei. Niin, on sekin mahdollista. Niin. Se voi olla, että se lähti tostakin. Ja voi olla hyvin mahdollista. Vai onko siellä lisää sitä? Mutta toi hela on kyllä ihan kulahtanut tuolta reunalta. Sitä ei tästä enää niinku yhtään. Te ei oikein varmaan se kameralla näe, mutta tuolta se on, kato. Siitä on ihan lähtenyt tuo pinta. Ei siinä mitään, lyödään sinne uusi hela. Mutta nyt taisi purkaa loppuun, että saadaan se panta näkyviin sieltä. Niin. Se takapanta. Tatu on potkassut mun vaihelaatikkoon, niin sen sääräs on hirveä vekki. Onko? Eilen laitettiin se lattialle. On se vähän tiellä tossa, mutta kai se siinä oppii olemaan. Nyt se potkasi jalkansa sinne. Mä sanoin täällä potkista laatikkoa. Ai vitsi. Täällä potkista laatikkoa, että se maksoi vitusti. Nenäkin kutittaa helvetisti. Totta kai. Hanskoilla ei kyllä nenää ole mitään asiaa. Tää pitäisi tulla tää koko paketti tästä. Vanha mies saa kun ihan kyykyssä. Joo, kyllä tässä polvet niinku. Joo, vaikka nyt niin vanha vielä lokkaa, mutta Kyllä se nyt aika vanha. sen verran raihnaisessa kunnossa. Se riippuu aina mihin vertaa. Niin, no se on totta. Tai kuinka vanhaksi tuntee itsensä. Juu,
Mehän ollaan edelleen henkisiä pikkupoikia, mutta... Niin, ollaan henkiseltä tasolta mutta teini-ikäisiä, mutta... fyysinen puoli alkaa prakaa. Niin, no, se on kyllä. Ja vanhana urheilijana tulee kaiken näköistä vaivaa. Tää on siis se etupanta. Tää on ihan jees kunnossa. Ei tässä on niinku mitään. Joo. Ja siinä takapannaskin, se on vähän semmoinen tyyppivika näissä, kun se just tosiaan, siinä ei tarvitse olla kuin ihan vähän kulunut se, niin se rupeaa heti siinä kohtaa luistamaan. Että. Okei. Ja sama on 400-sissa. Eli se on nyt sitten niinku 1 ja 2. Joo, 1 ja 2 ja pakki on siinä vannaan. Et yleensä sen huomaa, se on niinku silloin, kun jos sä vedät niinku ns. Kiinteät vaihteet, niinku kiinteät ykköstä, niin se ei muistaakseni sillä kiinteällä ykköselläkään se ei silloin lähde vetämään. Mutta sitten jos sä lyöt 2 siihen, niin sitten se lähtee eteenpäin. Joo. Ja sitten pakki yleensä niinku puuttuu siinä kohtaa, kun se panta luistaa. Se kulkee vähän eri kautta se. Mitäs tämmönen vakio 80, niin mitä sen pitäisi kestää? No, mitä näitähän on niinku siis 400-heppasen koneen perässä, niin. että kyllähän se nyt varmaan se 500 kestää. Niin, koska ne on kuitenkin painavissa pikapeissa. Niin, ja kuorma-autoissa. Et niillähän, sehän on, tosta numerohan kertoo, että onko se nyt jotain jalkapaunoja, mitä se on, mitä se kestää. Mutta kyllä ne sitten niinku, tai rakennetut tällaiset, niin nehän kestää sitten tosi isoja. No nehän kestää niinku sitten jo ihan mitä tahansa niille tarjoaa. Että jos vähän sijoittaa sä et ole vielä 8 HP-villitykseen lähtenyt. No en lähinnä sen takia, kun se vaatisi aika paljon rahaa, sit kun pitäisi moottorinohjaukset ja kaikki muuttaa. Mä sit laskin tossa noin, mitä se kustantaisi, niin kyllä se niinku väkisinkin se 3 tonnia menee siihen. Niin, menee se adapterit ja... Niin sitten taas idealle, että tuoko se mulle mitään se niin paljon iloa, että miksi lähtisi. Tää kestää ihan sen, mitä mä tarvitten. Ja se, että sä saat sit pari lisävaihetta. Niin, sitten onko sillä väliä, kun tää nyt kumminkaan on mikään niinku käyttöauto. Niin se, ne kesäreissut kyllä mitä heittää, niin ne jos ajaa lasketaan niinku yhden käden sormilla ne semmoset pitemmät reissut. Niin... Juu. Et sit onko sit parista lisävaihteesta sen takia, no joo, siis hieno laatikkohan se 8 HP. On, ja se on tosi monipuolinen ja, säädettävissä. Niin, ja siihen saisi kaikkea niinku just se virtuaalikytkin polkimen ja kaikkea muuta hienoa, mutta sit taas 3 tonnia on kumminkin paljon rahaa. Ja taas tulee vähän öljyä. Siinäkö se takapanta nyt sitten Tässä se takapanta on. Tämä on nyt se meidän ongelma tässä hommassa. Joo, siis niinku on täällä vielä pintaa, mutta ilmeisesti se on kumminkin sen verran kulahtanut, että se ei vaan pidä. Okei. Tarvittaisiin uusi siihen. Sitten näitä on niinku sileätä mallia ja sitten uritettua mallia. Niin tää on ilmeisesti se sileä malli. Näitä on 2 versioa. Just. Ja sitten uudemman ja vanhemman laatikon on erilainen. Tää on se uudempi laatikko. Niin tää on tietenkin puolet kalliimpi kuin mitä siinä vanhaan laatikkoon maksaa. Miksi aina on niin päin? Niin, sanoppas se. Mutta joo, siis tämä me nyt tarvitaan uusi. Ja sitten tietenkin tiivistä sarja ja helat tulee uudet. Ja sitten noin. No siinähän ne oikeastaan onkin. Ja sitten turbiiniin katsotaan, jos on rahaa. Jos sitten vähän muokkaisi. Sitä olisikin mielenkiintoista nähdä sitä. Minkälainen prosessi se turbiinin muokkaus on. Niin, sehän on jotenkin ne sorvissa ajaa auki ja Joo. sitten muokataan ja sitten se sorvis jotenkin hitsataan kiinnekin. Se olisi kyllä mielenkiintoista päästä näkemään sitä prosessia. Mutta sellaisia, eikä nyt joku jakso tehdä sit kasauksestakin. No niin. Niin. Kun päästään siihen asti ja saadaan jotain osia tähän. Niin. Kiitos, että katsoit videon. Laita kanava seurantaa ja tykkää ja soita kaverille ja laita viestiä ja niin poispäin. Kiitos.